Rauha teille jälleen tänä iltana. Viime tiistaina, kun me olimme täällä, eräs vanhemmanpuoleinen naishenkilö tuli tähän minun luokseni kertomaan, että hänen veljensä asuu tuolla Etelä-Suomen kaupungissa, missä olemme Alpo-veljenkin kanssa olleet pitämässä kokouksia. Hän oli sairastunut keuhkosyöpään ja oli syöpäkasvi keuhkossa. Hän oli tullut näihin kokouksiin. Jumalan voima, pyhä henki oli laskenut hänen päällensä. Hän koki Jumalan voiman parantavana voimana. Sitten hän meni sen jälkeen näyttämään itseänsä lääkärille, joka häntä oli hoitanut. Ja se oli jo niin pitkällä tämä syöpä, että lääkäri oli sanonut, että nyt on enää mahdollista, että teille annetaan solumyrkky. Tehän tiedätte, jotka olette vähänkin tekemisissä näiden asioiden kanssa, että sehän on se viimeinen juoma ennen kuolemaa. Mutta hän oli kieltäytynyt, että hän ei kyllä lähde semmoista myrkkyä juomaan. Ja jos minun tulee syöpä ja minulta on taju mennyt pois, että mä itse ymmärrän, niin sanokaa, että se oli ylivainion tahto, että se ei juo solumyrkkyä. Juokaa te toiset, mutta minä en juo. Ja jos tajunta on pois, joku teistä on mukana, ja Alpo vaikka tulee katsoa, sanoo, että ylivainio sanoo, että se on kasetilla, että se ei juo sitä myrkkyä. Minä kuolen kyllä ilman myrkkyäkin herrani käsiin. Aivan varmasti, kun se aika tulee, on mieluisampaa kuolla. Aivot selvänä, että Jeesus, nyt mä tuun kotiin. Ja sanoa vain hyvästi maa ja terve taivas. Voi että, halleluja. No niin, ja sitten hän meni tähän lääkäriin ja sinne sairaalaan, missä hän oli hoidettu ja hänet kuvattiin siellä. Ja tämä tohtori ihmetteli, että mihinkä se syöpäkasvi on sieltä keuhkosta kadonnut. Ne oli kysynyt lääkäriltä, että onko tohtori kuullut semmoisesta paikasta kuin Lapua. Lapuan urheilualle. Olen, oli tohtori sanonut. No minä olen käynyt siellä. Ja keskustelut loppu siihen. Ei yhtään puheltu sen jälkeen. Ei hyvää eikä pahaa. Niin. Ja tämä hänen sisarensa, joka oli täällä, kertoi, että mies on terve, voi hyvin, kivut ovat kadonneet. Se syöpäkasvi on tohtorin lausuman mukaan kadonnut, sitä ei ole siellä enää. Ja hän lupasi antaa tästä minulle vielä tarkempia tietoja lähitulevaisuudessa. Kuulehan, ystäväni, sairastan nyt mitä tautia tahansa, syöpää taikka mitä tautia tahansa, niin Jumalalle on kaikki mahdollista parantaa sinut Jeesuksen Kristuksen ristin kuoleman ja ylösnousemuksen kautta. Ja se ei tarvitse tapahtua huomenna, se voi tapahtua tänä iltana tässä kokouksessa, kun pyhän hengen voima tulee sinun yllesi. Se voi tapahtua myöskin huomenna ja ylihuomenna ja tulevaisuudessa. Jumalan voima voi vaikuttaa, että parantuminen alkaa. Mutta sinä voit parantuakin täysin jo tänä iltana. Täysin, kun pyhä henki tulee sinun yllesi ja tuo Jumalan ihmeellinen voima menee sinun olemuksesi läpi, niin silloin alkaa tapahtua ihmeellisiä asioita ihmisen sisäisessä maailmassa. Hänen hengessään, sielussaan ja ruumiissakin. Ja voi miten monet ihmiset ovat kokeneet tämän todeksi, että Jeesus Kristus on parantanut pyhän hengen voiman kautta. Ja salaisuus on juuri tässä pyhässä hengessä. Siinä on se salaisuus. Ja huomaa siitä hetkestä lähtien, kun yli 22 vuotta sitten alettiin puhumaan, että kun Jumalan voima lankee ihmisten ylle, ja että Jeesus Kristus parantaa pyhän hengen voiman kautta, niin ihmisiä alkoi heti parantumaan. Mutta niin kauan kuin vaan puhuttiin, että Jeesus parantaa, eikä pyhästä hengestä puhuttu mitään, niin ihmiset eivät tahtoneet parantua. Heille oli Jeesus Kristus niin kaukainen käsite. Ja ajatus vain, että hän on valtaistuimella siellä Jumalan oikealla puolella, jossakin kaukana ikuisuuden maailmassa. Ja ihmisten oli vaikea saada sellaista uskonotetta. Mutta kun ihmiselle alkoi selvitä, Jeesus on valtaistuimella, se on varma asia,
ylimmäisenä pappina, mutta alkoi selvitä, että Jeesushan lupasi ennen lähtöänsä, että teille on hyväksi, että minä menen pois. Sillä ellen minä mene pois, ei toinen puolustaja tule, mutta kun minä menen, minä hänet teille lähetän. Minä hänet teille lähetän. Ei hän tule valtaistuimelta tänne alas kävelemään mantereita. Hän käveli täällä kerran yli 30 vuotta. Mutta kun aika oli täyttynyt ja hänen tuli kuolla verinen ristin kuolema, hän kuoli sen vapaaehtoisesti. Hän sanoi, kukaan minun henkiäni ota, minä annan sen. Minä annan sen. Hän antoi henkensä meidän edestämme. Ja Jumala korotti hänet oikealle puolellensa ja asetti hänet valtaistuimelle ja antoi hänelle kaiken vallan taivaassa ja maassa. Ja hän istuu majesteetin oikealla puolella tänä iltana, Jumalan kiitos, ja hän määrää lopullisesti kansojen kohtalot. Niitä ei määrää Stalinit, eikä Hitlerit, eikä Kuuban presidentit, eikä Idi Amit, eikä muutkaan santaalit. Vaan hän määrää kansojen kohtalot. Niin. Hän sanoo viimeisen sanansa. Ja hän on lähettänyt pyhän henkensä kaiken lihan ylle. Ja tässä on se salaisuus. Ihmiset kokevat, tuntevat, tajuavat, että Jumalan henki on läsnä. Ja sinä voit puhua pyhälle hengelle tänä iltana asiasi. Ja sinua kuullaan valtaistuimella. Sinua kuullaan valtaistuimella. Sinä voit puhua hiljaa tai kovaa, niin sinua kuullaan, koska pyhä henki lepää sinun ylläsi. Pyhä henki lepää sinun ylläsi. Ei pyhä henki ole jossakin siellä kaukaisessa ikuisuudessa, vaan Jeesus sanoi, minä lähetän pyhän hengen teidän tykönne. Ja Jeesus sanoi niin valtavan totuuden ennen ristin kuolemaansa, ja täältä lähtö, hän sanoi, me tulemme teidän tykönne, siis opetuslapsille sanoo, minä ja isä, me tulemme teidän tykönne. Mutta missä? Siinä, että hän lähettää pyhän henkensä. Ja jäämme asumaan. Ajattelin, että kun syntinen ihminen avaa sydämensä Jeesukselle Kristukselle, ja Jumalan pojan sovintoveri puhdistaa ihmisen sydämen ja oman tunnon puhtaaksi kuolleista teoista palvelemaan elävää Jumalaa. Niin koko jumaluuden kolminaisuus pyhässä hengessä tulee ja ottaa asumuksen tässä halvassa ihmislapsessa. Tässä halvassa savikotelossa. Tässä halvassa asunnossa. Jota ei niin suuressa arvossa pidetä täällä maailmassa. Mutta ajattelee, että Jumala ottaa sellaisen asenteen rakkaudessaan, että antaa henkensä tulla asumaan ihmislapseen. Se on jotakin niin valtavaa ja niin suurta tietää, että Kristuksen henki asuu minussa. Ja Kristuksen henki asuu minun veljissäni ja asuu minun sisarissani. Ja sen tähden meidän täytyy suurella kunnioituksella ajatella veljiämme ja sisariamme, koska ne ovat Jeesuksen sovintoverellä ostettuja ihmisiä ja heissä asuu Jumalan henki. Jumalan henki. Ne ovat Jumalan asuntoja. Jumalan hengen asuntoja. Te olette Jumalan temppeli, sanoo Paavali, jos Jumalan henki asuu teissä. Jumalan temppeli. Ja Raamattu sanoo vielä, että jos joku turmelee Jumalan temppelin, Jumala on turmeleva hänet.
että sitä ei saa tätä temppeliä turmellakaan. Se on kielto Raamatussa. Jos joku turmelee Jumalan temppelin, niin kostoksi Jumala turmelee sen ihmisen. Pyyhkäisee pois maan päältä eräänä päivänä. Ajattele, että sinä olet suuren kuninkaan pieni temppeli täällä pimeän maailman keskellä, koska Jumalan henki asuu sinussa, jos sinä olet vastaanottanut Jeesuksen Kristuksen. Halleluja. Ja sinä saat elääkin täällä kuin kuninkaalliset. Halleluja. Eikä tarvitse hävetä, että on kristitty. Oi että, jos uskova saisi ylpeillä, niin mä nostaisin nokkani ylöspäin. Niin, että saan olla suuren kuninkaan pieni temppeli täällä maan päällä. Että Kristuksen henki asuu minussa ja minä olen Jumalan lapsi. Kiitos Herralle. Ja sinä myös, jos sinä olet vastaanottanut Jeesuksen Kristuksen. Mutta sinun täytyy luovuttaa koko sydän Jeesukselle. Koko tämä temppeli Herralle. Jokainen solu hänelle, hänen käyttöönsä, hänen hallintaansa, hänen valtapiirinsä. Eihän kuningasten kuningas ja herrain herra, eihän hän tule tänne temppeliin alivuokralaiseksi. Jotkut ottaa alivuokralaisia asuntoonsa ja se on hyvä, että löytyy koteja, mihin voidaan ottaa. Joskus saavat huonoja alivuokralaisia ja joskus saavat parempia alivuokralaisia. Niitähän on monenlaisia vuokralaisia. Toisten jäljiltä ei ole tapeettia seinässä eikä muurissa aina kunnon kiviäkään. Mutta toisten jäljiltä voi olla talo siistimmässä kunnossa kuin se oli, kun sinne sisälle tultiin. Niitä on monenlaisia. Niin kuin ihmisiä on monenlaisia. Toisilla on vastuu ja toisilla ei ole vastuuta. Mutta kun Jeesus Kristus tulee tähän ihmisen temppeliin, hän ei tule alivuokralaiseksi. Hän haluaa koko temppelin, tai ei ollenkaan. Koko temppelin, tai ei ollenkaan. Koko asumuksen, taikka ei ollenkaan. Hän ei ala verivihollisen perkeleen kanssa jakamaan tätä taloa. Ei varmasti jaa. Hän tulee joko ihmisen elämään tai on ihmisen elämän ulkopuolella, mutta ei, Jeesus ei ole kynnyksellä. Ja eikä siinä ovi aukossa valmiina lähtemään karkuun, kun piru tulee toisesta ikkunasta. Niin Jeesus lähtisi toisesta ovesta sitten ulos. Hän haluaa koko ihmisen. Koko ihmisen! Jokaisen solun hänessä hän haluaa käyttöönsä ja hallintaansa. Ja Jumalan kiitos, kun ihminen ilman ehtoja luovuttaa kaiken hänelle. Sanoi, Herra, tässä on tämä pieni talo. Tee siitä temppeli itsellesi. Minä luovutan kaiken sinulle. Tuossa on, Herra, avaimet tähän taloon. Käytä niitä niin päin kuin haluat. Niin Jeesus ottaa. Vaikka olisi minkälainen temppeli. Te olette varmaan jotkut lukeneet Nykypostista sitä kysymystä ja vastausosastoa. Kyllä minä saan niin mielenkiintoisia kirjeitä maailmalta, että te ette voi uskoa, minkälaisia minä saan. Nyt minä sain ison nipun taas kirjeitä, siis sen, joka sinne on tullut kysymyksiä. Siinä oli eräskin tällainen rukousaihe, että kun minä olen niin ruma, niin rukoilkaa te ylivainio, että Jumala antaisi mulle uudet kasvot. Sano, että olisi niin mukava jonakin aamuna herätä, kun olisi uudet kasvot. Ja sano, että minä nyt odotan siihen asti, kun syksyllä koulut alkaa, että siihen asti se täytyy selvitä. Ja jos ei siihen asti tämä asia ole selvinnyt, eikä ole tullut uusia kasvoja, sitten minä en tiedä, mitä minä tekisin. Ja voi hyvänen aika, nyt ne koulut kerkesi alkaa. Minä en tiedä niiden kasvojen laita, miten ne on. Ja moitti itseästä, kun hän on niin ruma. No kyllä, minä tulen tähän vastaamaan johonkin lehdessä sitten. Rumaa ihmistä ei ole olemassakaan. Ei ole olemassa rumaa. Minä en ole nähnyt rumaa ihmistä vielä ollenkaan. Ja jos on sellainen henkilö, jota toiset sanoo oikein rumaksi, katselepas tarkasti, niin sinä huomaat,
mutta tämähän on hieno ihminen. Tässähän on jotakin sellaista, mitä toisessa ei ole. Niin. Mutta sanokoot nyt ihmiset toista kuinka rumaksi tahansa. Ja vaikka itsekin pitää sittensä minkälaisena tahansa, niin kuule, Jeesus Kristus ottaa ihmisen omakseen. Ja vaikka ihminen olisi taarannutkin tämän temppelinsä vielä maailmassa ja synnissä, ja perkele olisi lyönyt sinne sitkua ja sotkua ja vaikka minkälaisia värejä sinne joukkoon ihmisen elämään. Mutta kun ihminen tulee sellaisena Jeesuksen luokse, niin Jeesus ottaa ihmisen vastaan. Ensiksi hän puhdistaa tämän ihmisen sisältä päin sovintoverensä kautta. Sitten hän tulee henkensä kautta asumaan ihmisen sisäiseen maailmaan. Tuo tullessaan rauhan, levon, ilon, anteeksi antamuksen varmuuden, tulevaisuuden ja toivon. Ja sitten Jeesus katselee tätä taloa ja puhelee tämän asukkaan kanssa ja kysyy, että olisiko tässä mitään, jota sinä haluaisit, että tässä talossa korjattaisiin ulkopuolella. Ja jos tämä talonomistaja suostuu ja sanoo, että kyllä, tässä on korjaamista. Sinähän tätä nyt hallitset, tätä minun pientä temppeliä, niin tee nyt tälle ulkoa päinkin mitä haluat. Niin merkillinen asia ulkopuolikin alkaa muuttumaan. Yksi ja toinen asia alkaa ulkoa päinkin korjaantumaan. Joo, ja jos on pitänyt itseänsä rumana, niin alkaa kaunistuukin. Ei rumaa uskovaista ole olemassa. Ei varmasti ole olemassa rumaa uskovaista. Usko minua kerralla. Katsoppa kuule uskovan silmiin, jolla on täydellinen lepo ja rauha Kristuksessa Jeesuksessa. Niin sinä näet kuule sieltä, mikä lepo, rauha loistaa jo sieltä silmistä. Ilman, että tämä ihminen itse sitä, joka omistaa nämä, tietääkään. Mutta toinen tietää sen. Hän näkee, että tuolla ihmisellä on jotakin, mitä minulla ei ole. Se on se sisäinen lepo ja rauha, ilo, yhteys elävän Jumalan kanssa, joka vaikuttaa sen, että tässä ihmisessä on jotakin. Hänessä on kappale taivasta. Hallelujaa täällä maan päällä. Kappale taivasta. Ja katsoppa ihmistä, joka on ollut Jumalansa edessä puoli tuntia tai tunnin joskus, palvonut siellä elävää Jumalaa, hengessä katsellut Kristuksen muotoa, ja kun hän tulee rukouskammiostaan, katselepa tätä ihmistä, miten hän säteilee ja loistaa. Jumalan henki vaikuttaa niin, että se säteilee uloskin päin. Tuolla ihmisellä on jotakin. Ja sen on saanut aikaan Jumalan hengen voimakas läsnäolo tämän ihmisen elämässä. Raamattu sanoo, koetelkaa itseänne, oletteko uskossa. Ja edelleen Raamattu sanoo, jolla ei ole Kristuksen henkeä, ei ole hänen omansa. Tämä on niin suuri asia ja niin koetuksen kestävä asia, että Raamattu sanoo, koetelkaa itseänne, oletteko uskossa. Koettele sinä nyt itseäsi, oletko sinä elävässä uskossa? Raamattu sanoi niin kuin sanon, jolla ei ole Kristuksen henkiä, se ei ole hänen omansa. Vain ne ovat Kristuksen omia, joilla on Kristuksen henki sisimmässään, Raamatun ilmoituksen mukaan. Ja minä uskon Raamattuun enempi kuin minkäänlaisiin teorioihin ja ihmisten sepittämiin opinkappaleisiin. Opinkappaleet palaa kerran ihmisten tekemät, kaikki niin kuin erään papin kuivat saarnat. Eräällä paikkakunnalla pitäjässä oli tulipalo. Ja se sattuu ollakin sen paikkakunnan papin tai kirkkoherra tai rovasti, mikä lie ollut, hänen talonsa, joka palo. Niin. Ja sitten suri tämä saarnamies sitä, että kun tekstit palo, niin oliko se nyt joku läheinen hänelle, oliko se peräti suntio vai kuka se oli ja sanoi, että
Kyllä ne joutikin palaan, ne oli niin kuivia. Niin. Joo, ja niin oli kuulemma vielä lisännyt, että hyvin palaa. Yksi saarnamies vei vanhat saarnatekstinsä vintille. Niin hiiret oli syönyt ne siellä. Ei ollut mitään muuta kuin se nöörin jäljellä, niin oli ollut. Siinäkin kävi tekstien huonosti. Mutta kuulehan ystäväni rakas, jos sinulla on elävä Kristus, ylösnoussut Jeesus Kristus sinun elämässäsi, hän ei palaa eikä rotat eikä hiiret järsi, vaan hän elää henkensä kautta sinussa. Ja sinä tiedät, että sinä olet hänen omansa. Ja sitä voi koetella, ja on hyvä joskus koetella, olenko minä Kristuksen oma vai ei. Yritänkö minä pitää Jeesusta alivuokralaisena minun talossani, vai onko hänellä täydet valtuudet minun elämääni? Olenko valmis tottelemaan häntä, mitä hän sanoo, mitä hän kehoittaa, mihin hän kutsuu minua? Kyllä minä myönnän sen, että jos ihminen taipuu koko sydämestään Jeesuksen tahtoon, hän voi kohdata monia vaikeuksia tällä tiellä. Se on tosi asia. Et jos joku luulee näin, että nyt kun minä taivun Jeesuksen tahtoon ja luovutan koko elämäni ilman ehtoja Herralle, niin sitten kaikki tien varretkin kukkii ruusuja ja ihmiset tuo ruusuja kahta puolenne. Syliinkin. Se voi olla, että ne tuovat orjantappuroita ja ohdakkeita. Ja se voi merkitä joskus kärsimystä, kyyneltä ja tuskaa Herran seuraaminen. Se merkitsee ristin kantamista. Eikä ristin kantaminen niin perin helppo asia ole. Se voi joskus hangata lujaskin olkapäätä ja selkää. Ei ainakaan lähetyssaarnaajien tiekään. Ei se niin ruusuinen aina ole. Mennä tuonne vieraisiin maihin. Vieraitten villien heimojen keskuuteen. Luitteko viime ristinvoitosta sen tytön kirjoituksen, joka meni uudelle Kinialle kääntämään yhdelle heimolle raamattua heidän kielelleen? Kuinka moni luki? Nostakaapa käsi ylös. No ei kovin moni oli lukenut. Mitäs te olette tehneet? Se oli viime viikon risti. Heti nyt kun meet, niin kaiva heti ristinvoito ja luepa sieltä. Niin näet, että kyllä se jotakin maksaa nuoren ihmisen sanoa Jeesukselle, että minä haluan seurata sinua. Mennä sinne erämaahan, missä on, ei pääse edes maanteita pitkin menemäänkään muuta kuin lentokoneella vain lähellä. Sitten loppumatkat kävellä siellä vuorten halki, laaksojen poikki ja kaukaiseen erämaahan, missä ei ole kunnollista ihmisasuntoa olemassakaan, ikinä ollutkaan eikä pitkiin aikoihin tulekaan. Ei osaa heidän kieltään, heidän elämäntapojansa asettua sinne näiden keskelle valkolainen asumaan. Ruveta opettelemaan päivästä päivään kieltä, kerralla asia, kerralla asia, kerralla. Syödä touhkia, syödä matoja, syödä puun juuria. Ei voi mennä kauppaa ja ostaa jotakin tarvikkeita sieltä, kun ei ole olemassakaan mitään kauppoja. Uhrata nuori elämä siellä villien ihmisten keskuudessa, vain että nämä ihmiset kerran oppisivat lukemaan ja voisivat Raamatusta omalla kielellään lukea, että niin Jumala on rakastanut maailmaa, että hän antoi ainokaisen poikansa. Kuka ikinä uskoo hänen, ei hukkuisi, vaan olisi iankaikkinen elämä. Se voi toisille maksaakin jotakin seurata Herraa. Mutta minä sanon sinulle yhden salaisuuden. Maailmassa on paljon lauluja, eikö ole? Niitä tulee 24 tuntia vuorokaudesta meidän Suomenkin toosasta ja toosista. Ja sieltä tulee monen tyyppistä ja monen karvasta laulua. Toiset laulut on semmoisia, mitä radiosta tulee just niin kuin ne tuli suoraan helvetistä, justiin sieltä perkeleen valtaistuimen alapuolelta, missä miljoona pirut kitajaa. Niin.
On se niin törkeetä soopaa, mitä sieltä joskus tulee, että minä voi käsittää, että sivistyneet, oppineet, kouluja käyneet ihmiset Helsingissä voi semmoista sontaa syöttää kansalle. Niin, on se niin törkeetä, mitä radiosta tulee, kun kaikki partaniekat ja miehet, joilla on hiukset tänne pyllyn päälle, niin ne menee ja soittelee ja rämpyttää ja sitä ne syötetään kansalle. Että miten sivistyneet ihmiset ottaa vastaan täällä? Eikö kellään ole enää minkäänlaista korvaa, joka erottaa, mikä on kaunista ja mikä on rumaa? Mm. Sieltä tulee. Ja lisää taitaa tulla tulevina päivinä. Sitä mukaan, kun hulluja tulee, niin sitä mukaan ohjelma lisääntyy. Hullujen ohjelmat. Ne järki-ihmisten ohjelmia on. Jotka viinan kanssa ja huumeiden kanssa ja yksikin, joka lauleli täällä pitkin rantamia, ja radiossa ja muualla ja telkkarissa, niin sai sakkoja tämäkin pitkätukkainen kaveri, kun huumeiden kanssa pelasi. Puoli pökerryksissä sitten laulelee, ja kansa ottaa vastuu, ja maksaa vielä. Kuule, meiltä saat rapaa ilmaiseksi, kun tuut tontille. Tarvi maksaa mitään. Maailmassa on kuule lauluja. On maailmassa kauniitakin lauluja. Jos mä sanoisin, että ei maailmassa ole yhtään kaunista laulua, niin mä valehtelisin. Siellä on kauniitakin lauluja. Ja menneinä vuosikymmeninä on paljon kauniita lauluja, joita maailmassa lauloi ihmiset. Jota voi kuunnella aivan hyvällä omalla tunnolla. Mutta sanon, usko minua, kun minä sanon sinulle, että maailmassa onko siellä laulettu rumia tai kauniita lauluja, hyviä tai pahoja lauluja, niin maailmassa ei ole koskaan laulettu vielä Jumalalle kiitos- ja ylistyslauluja. Vaikka maailmassa sanotaan, että siellä on vapaus, siellä saa mennä ja tulla itään ja länteen, etelään ja pohjoiseen, saa tehdä mitä haluaa, mutta sillä tiellä, missä saa tehdä mitä haluaa, niin kukaan ei laula ylistyslaulua Herralle. Eihän. Oletko kuullut? Mutta ajattelepas tämä ristin tie. Ristin tie, jota sanotaan kainaksi tieksi. Tie, jota on kulkenut orjan tappura kruunulla kruunattu Sionin kuningas. Vain veriset jäljet jäivät Jerusalemin kivikkoiselle kadulle, kun tämä ristimies meni Golgatan kummulle. Ja tämä ristin miehen seuraajat ristin tiellä laulavat ylistyslauluja. Ainut tie maailmassa, missä ylistyslauluja lauletaan! Ja se on ristin tie. Se on merkillinen, missä on orjantappuroita, ohrakkeita, käärmiöitä, skorpionia vastassa ja kaikkia perkelee valtaa. Niin sillä tiellä lauletaan ylistyslauluja. Ylistyslauluja ristin tiellä. Kun tätä tietä ei mennä yksin, vaan hänen kanssaan, jonka nimi on Jeesus Kristus, Jumalan poika. Halleluja. Ja hän muuttaa tämän ristin tien sellaiseksi, että leijonan raadostakin voi löytyä hunajaa. Halleluja. Kuka uskoisi, että leijonan raadosta löytyy hunajaa, mutta se vaan voi löytyä. Ja kalliosta vettä. Ja hietikko tulee kuin puutarhaksi. Jumala toimii ihmismielipiteiden vastaisesti, tehdäkseen tästä ristin tiestä mielenkiintoisen, jännittävän ja elämisen arvoisen. Ihmeellinen Jeesus Kristus. Halleluja. Nyt aika on rientänyt ja me palvomme yhdessä Herraa. Minä sain sellaisen kyselyn, kun mun pitäisi nyt tietää kaikki maailman asiat yhtäkkiä. Ne kysyy multa tulevasta maailman kohtalosta ja miten asiat pitäisi maailmassa järjestää. Ja erilaisten laitosten lehtimiehet lähettää kyselyä, mun pitäisi vastata, kuinka kauan öljy riittää ja minkä minä vaihtoehdoksi laittaisin sille. Ja ne noissa herrojen suurissa lehdissä sitten julkaisis näitä. No, mistä minä voin tietää, kuinka kauan öljy riittää? Ja mun pitäisi vastata siihen, kun muutaman vuoden päästä
kaivosta Suomessa suljetaan, niin miten sitten asiat järjestetään? Mistä minä tiedän, mitä kaivosmiehille tehdään, kun ei mulla ole itsellä muuta kuin vale kaivo kartanolla. Voi hyvät ihmiset sentään. Tämmönen tyhmä renkipoika voi semmosia asioita tietää. Nyt tuli taas yksi kysely. Tulee semmoiseen kirjaan toiseen osaan, joka juuri oli ilmestynyt ensimmäinen osa. Nyt siitä tulee joku toinen osa. Niin oli semmoinen kysely, että mikä osuus kiitoksella, ylistyksellä ja palvonnalla on helluntai seurakuntien kokouksissa ja Jumalan palveluksissa. Sanokaa te nyt! Mä viime yönä yritin siihen iltayöstä vastata jotakin. Mitä mieltä te olette? Onko mä vastannut oikein? Mikä osuus meidän kokouksissamme on kiitoksella, ylistyksellä ja palvonnalla? Sitten kysyttiin, että haluaisinko minä jotakin muutosta tähän asiaan. Minä panin, että minä haluaisin muutosta. Ja minä vastasin siihen, että jos on 2 tunnin kokous, niin minun toivomus olisi se, että siitä 2 tunnista 1/2 tuntia erotettaisiin Jumalan ylistykseen ja palvontaan. Se ei taida mennä läpi ihan ensimmäisellä puheella tämä hallillakaan vai mitä. Mutta jos minulla olisi määräämisvaltaa ja minun kehotuksiani toteltas. Eihän mun kehotuksia totella kuin 1% siitä, mitä puhun. Niin minä ehdottaisin tällaisia jumalanpalvelustilaisuuksia. Jos on 2 tunnin kokous, niin 1/2 tuntia Herran palvontaa, ylistystä, kiitosta. Halleluja! Sillä jos tähän päästäisiin, niin kuin monissa länsimaailman Amerikan seurakunnissa on jo vuosikymmeniä oltu, niin Jumalahan pääsisi ilmestymään 10 kertaa voimakkaammin kuin nykyaikana. Menepä semmoisiin kirkkoihin ja seurakuntiin, missä ei palvota eikä ylistetä Herraa. Jossa kaikki kuulijat istuu siellä vaan. Just niin kuin olisi tarttunut kiinni poliisin verkkoon ja saisi 1000 markan sakot ylinopeudesta. Ja pappi on ja saarnamies niin kuin viimeiselle tuomiolle menossa. Niin uskotko, että siellä sairaat paranee ja syntiset pelastuu? Näytä minulle sellainen seurakunta, missä ei ylistetä Herraa, eikä kiitetä Herraa, eikä palvota, eikä ole vapautta, niin osoitapas minulle, niin pelastuuko siellä syntiset ihmiset ja sairaat paranee? Ei varmasti ei. Mutta siellä, missä palvotaan Jeesusta, missä ylistetään Jeesusta, missä jumaloidaan Jeesusta ainoana pelastajana ja vapahtajana, annetaan hänelle kunnia, koko sydämen rakkaus ja sydämen palvonta, koko sydämen lämpö ja ihailu vain yksi Jeesukselle, Kristukselle, ja missä ihmiset rakastuvat Jeesukseen niin, että ne unohtavat hetkeksi ympärillä olevat ihmiset ja näkevät vain hänet, joka ylös noussut on, joka elää, joka rakasti meitä ensin. Niin kyllä ihmeet ja tunnusteot alkaa äkkiä tapahtua. Ne alkaa tapahtua sen ylistyksen, kiitoksen ja palvonnan aikana. O Jeesus rakas, jospa tämä ilta toisi jotakin uutta meidän elämäämme ja Jumalan palveluksiimme. Ja me pääsisimme astumaan askeleen eteenpäin, lähemmäksi Jumalan suunnitelmia, Jumalan tahtoa. Meille avartuisi Jumalan maailma ihmeellisempänä, todellisempana, rakkaampana ja suurempana ja läheisempänä. Oi Jeesus, miten sinä rakastit minua. Jeesus, minä rakastan sinua. Rakastan sinua. Ja että sinä rakastaisit sillä tavalla Jeesusta, että sinä et millään voisi sulkiakaan suutas, kun sinä silloin tällöin aina sanoit, Jeesus, minä rakastan sinua. Jeesus, minä rakastan sinua. Se ei olisi opittu.
sanottu läksy tai fraasi tai tapa, vaan se tulisi lämpimästä, Jeesusta rakastavasta ja Pyhän Hengen valloittavasta sydämestä. Jeesus, minä rakastan sinua. Voi miten helppo Herran olisi tehdä voimatekoja, ihmetekoja ja tunnustekoja, kun hän ei tarvitsisi väkivaltaisesti yrittää tunkeutua ihmisten elämään, vaan ihmiset vapaaehtoisesti avaavat ovensa, elämänsä, sydämensä ja sielunsa Pyhälle Hengelle, kunnian kuninkaalle. Halleluja. Eikä tarvitse rukoilla Herra, halkaise taivaat ja astu alas, vaan tietää, että hän asuu minussa ja minä olen hänessä ja minä olen hänen kauttaan kätkettynä elävässä Jumalassa. Voi ihmeellinen todellisuus täällä maan päällä. Nyt me nousemme ylös ja palvomme Jeesusta. Annamme kaiken kiitoksen hänelle, jolle kiitos ja kunnia kuuluu. Aloitapa sinä tänä iltana Jeesuksen palvominen. Alapa palvoa sydämessäsi. Niin kuin vanhan liiton Hanna temppelissä, kun hän odotti poikaa. Hanna oli pilkattu vuosia ja vuosia. Peninnä oli pilkannut häntä. Sen tähden, että Jumala ei ollut antanut hänelle vielä poikaa. Mutta kun hän oli temppelissä siellä, niin hän palvoi uskossa Jumalaa. Hän palvoi ja palvoi ja palvoi ja palvoi Jumalaa. Ylimmäinen pappikin Eelikö, se oli tuli siihen ja sanoi Hannalle, että mitä sinä siinä? Haihduta nainen humalasi ja nouse ylös! Ylimmäinen pappikaan ei tuntenut Jumalan palvontaa. Kun nainen palvoi koko sydämestään uskossa elävää Jumalaa, niin Eeli luuli, että Hanna on humalassa. Hanna kohtaa kyyneleiset silmänsä vanhaa Eeliä kohti ja sanoi, että ei herrani, en minä ole humalassa. Mutta minä vuodatin sydämeni Herran eteen. Minä pyysin Herralta poikaa. Minä vuodatin sydämeni Herran eteen. Eeli nyökkää muutaman kerran päätänsä ja sanoi, tehköön sinulle Herra niin kuin olet häneltä anonut. Hanna jatkoi palvontaansa. Hänen kilpailijattarensa pilkkasi ja herjasi häntä. Mutta eräänä päivänä Hannan polvilla lepää lupausten lapsi Samuel. Ja eräänä päivänä Hanna tulee tämän pojan kanssa temppeliin ja sanoo vanhalle Eelille, tässä on nyt se poika, jota minä silloin Herralta pyysin. Nyt minä luovutan hänet Herralle koko hänen elinajakseen. Ja niin poikanen jäi Herran temppeliin. Ja äiti kävi kerran vuodessa katsomassa ja joka vuosi toi uuden viitan. Ja se oli aina entistä pidempi, kun poika oli kasvanut aina vuoden aikana. Ja eräänä päivänä tämä poika käännyttää Mispassa koko Israelin kansan palvelemaan elävää Jumalaa. Mutta kaikki alkoi siitä. Oli yksi nainen, joka ei välittänyt pilkkaajista, ei kilpailijattarista, mutta joka vuodatti palvonnassa sydämensä Jumalan eteen. Minä vuodatin sydämeni Jumalalle. Vuodatin sydämeni Jumalalle. Sieltä sisäisestä maailmasta vuosi jotakin Jumalalle. Se oli Jumalan kunnioitus, Jumalan palvontaa, Jumalan ihailua. Kiitos tänen uskollisuuttaan kohtaan. Hanna teki sen uskossa ja Jumala vastasi hänelle eräänä päivänä. O Jeesus rakas, me palvomme nyt yhdessä, Herra.
Jos haluat, voit kohottaa kätesi ylös. Sekin on Raamatun tie, se oli vanhan liiton aikana ja se on uuden liiton aikana. Paavali sanoi kohottaen pyhät kädet ylös, ilman vihaa ja epäilystä. Ilman vihaa ja epäilystä. Jeesus, me palvomme Jeesus sinua tänä iltana. Jeesus, minä ylistän sinua. Jeesus, minä kunnioitan sinua. Jeesus, minä rakastan sinua. Jeesus, minä annan kaiken kiitoksen sinulle. Jeesus, sinä yksin olet sen arvoinen, Jeesus. Ei ketään toista sinun rinnallesi, mestari rakas. Ei nyt eikä tulevaisuudessa, vaan Jeesus, kaikki kunnia sinulle. Kaikki palvonta sinulle. Jeesus, kaikki sydämeni palvonta sinulle. Jeesus, minä kieltäydyn palvomasta ketään muuta kuin sinua. Jeesus rakas, oi miten suloinen sinä olet, miten ihmeellinen sinä olet, miten ihmeellinen sinä olet, Jeesus. Oi kiitos, että olet laskenut pyhän henkesi näiden rakkaittesi ylle tänä iltana. Ja kiitos, että sinun henkesi asuu monissa tänä iltana. Kiitos se henki, joka asuu meidän kuolevaisessa ruumiissa. Tekee elävaksi meidän ruumiimme sen hengen kautta, joka meissä asuu. Oi ihmeellinen Jeesus, minä palvon sinua, Jeesus. Kiitos Herra sairaista, jotka paranevat Jumalan voiman kautta tänä iltana. Jeesus, kiitos sairaista, jotka paranevat tänä iltana, Jeesus. Sinun vaitelusi tuloksena. Sinun vaitelusi tähden, joka valtaa ihmissydämet tänä iltana, Jeesus. Kiitos sinun parantavasta voimastasi, Jeesus. Kiitos sinun parantavasta voimastasi, Jeesus. Kiitos, että syöpä sairaudenkin on tänä iltana väistyttävä. Ylös nousee Jeesuksen Kristuksen nimen edessä. Koska sinä olet lähettänyt voitelusi tähän huoneeseen, Jeesus. Kiitos, että Jumalan valtakunta on tullut lähelle ja se on sisäisesti meissä. Jeesus, sinun valtakuntasi on sisäisesti meissä, jotka uskomme sinuun. Herra, minä ylistän sinua. Jeesus, minä palvon sinua. Jeesus, minä kunnioitan sinua. Jeesus, kiitos Jeesus. Jeesus. Kiitos, että täytät pyhällä hengellä ja tulella tänä iltana heikoimmat ihmiset. Jeesus, heikoimmat ihmiset, Herra. Täytät pyhällä hengellä ja tulella, Jeesus. Mestari rakas. Oi kiitos, että sinä omistat oman temppelisi, Herra. Ota täyden hallintavallan omasta temppelistäsi, Jeesus. Kiitos. Kiitos, että kaikkien vieraiden valtojen ja voimien on paettava, kun sinä astut temppeliisi ja asuntoosi, Jeesus. Kiitos, että jokaisen alivuokralaisen on lähdettävä näistä temppeleistä tänä iltana. Jeesus, jokaisen vallan, joka on yrittänyt turmella tätä, täytyy lähteä. Jeesus, kun sinun henkesi ottaa täyden otteen ja täyden vallan. Jeesus, minä ylistän sinua. Jeesus, minä palvon sinua. Minä kunnioitan sinua. Jeesus, minä kiitän sinua. Jeesus. Kiitos voitelusta, joka lepää lastesi elämässä, Jeesus. Kiitos voitelusta, Isä rakas. Vielä yksi kysymys tässä, kun ystävät sydämessään palvovat Jeesusta. Kuinka moni
tänä iltana haluaa ottaa vastaan temppeliinsä Jeesuksen Kristuksen pelastajana ja vapahtajana tänä iltana. Kuinka moni haluaa avata sydämensä ja sanoa, Jeesus, tule minun elämääni, pelasta minut, anna syntini anteeksi ja ota minut omaksesi kokonaan. Jos haluat ottaa vastaan Jeesuksen ja toivot, että muistamme sinua rukouksiin, saat kohottaa kätesi ylös. Täällä nousee käsi ja siellä ja siellä ja joka ainoata ja siellä, Jeesus siunatkoon teitä kaikkia.